aiheeksi valitsin nyt tämän Serviceables Relayn, joka nyt ei sinänsä ole mitään hirveän uutta Azure-teknologiaa, eli se on ollut ihan sieltä ensimmäisimpiä palveluita, mitä sieltä tuli, mutta se on edelleen hyvin ajankohtainen monissa tarpeissa, ja toivottavasti tässä sitten tulee jotain ideoita myös täällä oleville. Mutta alussa voisi vähän muistella aikoja, eli kun .NET aikoinaan tuli, niin tämä oli yksi lempidemoistani, että miten Notepadilla pystyi tekemään tämmöisen web-servisen ihan sellaisenaan. Eli tämä oli tämmöinen ihan minimikoodi, mitä siinä tarvitsi. Tämän tallentaa ASMX-päätteiseksi tiedostoksi ja laittaa web-hakemistoon ja se sitten toimii. Ja sitten piti kokeilla, että mitä käy, jos sen nyt laittaisi tuonne Azure-websiteen. Ja siinä käy sitten näin, että kun näkyy, niin se luo sinne automaattisesti nämä kaikki VSDL:t ja tämän palvelusivun ja niin edespäin. Eli edelleen pystyisi tekemään web-referenssin ja sieltä sitten käyttämään tätä hienoa Hello World-palvelua. Eli silloin oli ajatus, että luotaisiin paljon näitä avoimia palveluita, joihin on helppo kytkeä ja niin edespäin. Ja kyllähän se olikin aika pitkään ihan hyvä teknologia. Mutta ei enää web-serviseistä sen enempää. Myöhemmin sitten kehittötekniikkaa. Meille tuli tämä WCF, jossa meillä oli tämä keskeinen teema, eli meillä oli nämä ABC, Address Binding Contract, eli sieltä me saatiin nämä tärkeimmät tiedot laitettua, eli missä se palvelu sijaitsee, mitä protokollaa käytetään ja mitä se itse palvelu tekee. Ja kyllähän nyt WCF ehkä kutakuinkin mielellään joissakin tilanteissa käyttää ja on se edelleen ihan hyvä vaikka prosessien väliseen viestintään ja niin edespäin, mutta nytten tuotantokäytössä tulee helposti uusia haasteita, eli miten me saadaan se sijainti esimerkiksi selville, varsinkin jos palvelun sijainti vaihtelee tai me halutaan liikkuvalle työntekijälle saada kaksisuuntaista viestintää ja niin edespäin, niin meillä nopeasti tulee kaikenlaisia haasteita. Eli pitäisi saada se klientti ja service yhdistettyä ja siinä on monesti sitten kaikenlaisia esteitä matkan varrella, eli meillä voi tulla näitä kivää verkkoja, tietoturvaa ja muita laitteita, joita pitää sitten availla ja säätää ja näin edespäin, että saadaan sieltä se yksi portti auki, että saadaan se väylä sinne palveluun avattua. Ja tämmöisiin haasteisiin sitten kehitettiin tämä Serviceables Relay-palvelu, jossa ideana on sitten se, että me avataan se yhteys tuonne Azureen, eli ensin service avaa sen service hostin, kun ollaan luotu eka tuonne nimiavaruuteen uusi tämmöinen palvelu, ja sitten voidaan avata se service tänne pilveen päin, jonka jälkeen klientti ei ota yhteyttä suoraan tänne serviceen, vaan tästä Serviceables Registryn kautta se sitten löytää tuon palvelun. Eli siitä tulee se nimitys Relay, eli sen keskitetyn paikan kautta saadaan se tieto, että missä tämä palvelu sijaitsee. Ottaa huomioon, että nämä tarvitsevat vain ulospäin menevän yhteyden, eli me ei tarvitse avata mitään portteja sisäänpäin kumpaakaan suuntaan. Eli siellä on vain ne 80 ja 443, jos meillä on HTTP-pohjaiset bindingit käytössä, tai sitten 9350-9354, kun avaa, niin sitten kaikki Serviceables TCP-protokollatkin toimii ihan mukavasti. Ja asetuksesta riippuen ja protokollasta myös voidaan avata tämmöinen hybrid-yhteys, eli jos mahdollista, niin sitten se Serviceables pyrkii luomaan tämmöisen suoran yhteyden näiden kahden
pisteen välissä. Eli jos ne ovatkin vaikka samassa verkossa, niin ei ole järkeä kierrättää sieltä Azuren kautta sitä kaikkea dataa, vaan se yrittää sitten luoda sen kiinteän yhteyden sen alkuneuvottelun jälkeen. Mutta siinä on sitten myös muita vaatimuksia, eli pitää olla viestitason salaus ja näin edespäin päällä, että se voidaan hyödyntää. Ja itsestäni yksi tärkeimmistä parannuksista on nimenomaan tämä service registry, eli meidän ei tarvitse tietää mitään siitä palvelun verkosta välttämättä, että me voidaan avata se yhteys sinne. Esimerkiksi täällä verkossa minulla ei ole mitään aavistustakaan, mikä on koneeni IP tai jokin domaini tai muu, mutta se ei estä kuitenkaan sitä, että voisi avata sitä palvelua. Eli täällä käytän tämän näköistä osoitetta ja riittää, että klientti tietää tuon polun, niin se sitten pystyy luomaan sen reitin tänne omalle koneelle, niin kuin kohta demoista nähdään. Eli VCF-tapauksessa meidän pitäisi selvittää, että mikähän täällä nyt on se oma IP-osoite ja mikä portti, ja sitten jutella Microsoftin IT-osaston kanssa, että voisitteko avata tämmöisen tilapäisen reitin, ja siihen vaiheeseen todennäköisesti kaatuisi se demo sitten siinä. Ja vielä nopeasti noista bindingeistä, eli löytyy hyvin paljon vastaavia näitä, mitä VCF-stäkin, mutta missä on tuo relay-sana siinä välissä ja sitten pari muuta uutta. Eli niitä yleensä noilla parilla ensimmäisellä pärjään, mutta sitten löytyy tämä restityylinen bindingi ja sitten tämmöiseen yksisuuntaisiin viesteihin ja sitten tämmöiseen eventteihin, jos maksimissaan 64 kilotavun viestejä haluat broadcastaa kuuntelijoille. Mutta sitten jos haluaa tämmöistä notifikaatiotyylisiä juttuja tehdä, niin sitten ehkä menisin tuonne Message Broker puolelle enemmänkin. Mutta katsotaan välillä jotain käytännön esimerkkejä. Ja jos katsoo eka sieltä portaalista näitä vaatimuksia, niin tosiaan olen perustanut tänne tämmöisen namespacein, ja se on oikeastaan ainoa, mitä tuolta Azuresta tarvitsee tehdä. Eli, ja sieltä sitten me saadaan myös tämä avain, jolla me saadaan luotua sitten se yhteyden muodostaminen. No. Sitten haasteena, miten saadaan dialogi kiinni, kun on näin pieni resoluutio. No, uudelleen lataamalla sivua ainakin. No, mennään sitten takaisin tuonne. Mulla on täällä nyt tämmönen VSF-pohjainen hieno servere, jossa voi sitten asettaa näitä arvoja, eli sieltä löytyy nyt tuo nimiavaruus ja se avain, jonka äsken oltaisiin voitu poimia. Ja siellä on myös asetus päällä, että julkaistaan tämmöisen julkiseen service-registriin. Ja valittua, tämä on nyt tuo Basic HTTP Relay Binding. Eli kun painan sitten starttia, no se nyt vähän aikaa kestää. 60% tapauksista tämä toimii joka kerta. Että katsotaan nyt. No, näytti, että sai sen yhteyden nyt sitten pelaamaan. Mä painoin sitä 2 kertaa, niin se jo sulkikin. Mutta nyt se meni vähän nopeammin, kun se jo kerran sen pääsi läpi. No. Sitten lähdetään nyt sitten toisella vastaavalla klientilla. Ja siinä sitten avataan yhteys täältä päin, ja se jo lähettikin viestin, että nyt se keskustelee. Tämä nyt on vähän tylsä, koska nämä samalla koneella, ja tieto kuitenkin kulkee sieltä Irlannin kautta, eli klientti lähettää sinne
palvelimella ja relay välittää sen sitten taas tänne serverille. No, täällä voi nyt kokeilla vaikka vielä tiedostostriimauksen, eli lähetetään tuosta yksi kuva. Ja riippuu sitten vähän yhteysnopeuksista ja muuta, kuinka pian se ilmestyy sitten tuonne paikalliseen kansioon. Ja tuolla nyt löytyy tämmöinen, jossa on sitten tämä randomi tiedoston nimi. No, toi nyt tuollaisen sen jännempi. Mutta kokeillaan sitten semmoista, että olen tuolla julkaistu tuommoinen Azure-websaitti, eli se pyörii tuolla relaydemo.azurewebsites.netistä, josta pystyn sitten lähettämään myös viestin tuonne samalle palvelimelle, joka nyt pyörii tuolla taustalla. Eli nyt me ollaan lähetetty tuolta julkisesta webistä suoraan dataa tänne Microsoftin verkossa pyörivälle palvelimelle, ja sieltä voi sitten lähettää muutakin. Ja sieltä tulee sitten sitä dataa. Näytetään vielä jotain, että huomataan, ettei ole skriptattu juttu. No, sieltä se tulee. Aha, joku muukin selkeästi löysi tämän paikan. Eli hävyttömiä viestejä odotellessa. No, tämä on tänne myös muita mahdollisuuksia. Eli laitoin tänne myös tämmöisen WebAPI-rajapinnan, että jos halutaan ottaa yhteys miltä vaan laitteelta, missä ei välttämättä osata tätä service bus-tekniikkaa. Eli tuolla on nyt tämmöinen ihan perus WebAPI-toteutus, ja se tietenkin vaatii sitten jonkinlaisen klientin. Ja sitä varten nyt sitten rakensin nopeasti tämmöisen Windows Phone-klientin, ja katsotaan sitten sillä, että täällä näkyy nyt tämän vastaava deploymenttina, ja se voidaan sitten lähettää sitten dataan. Ja tehdään sitten toinen testi. Eli laitetaan joku muu viesti. Ja sieltä se sitten välittää maksettu mainos vielä läpi. No niin, eli siinä oli sitten tuommoinen esimerkkitapaus, eli jos katsoo tätä reittiä, niin se tuli tällä tavalla, että meillä oli siellä WebAPI tai se web-sivu laitettu Azure websiteen, joka huolehtii sitten siitä kaikesta service bus-koodista, mutta ulospäin se näkyy ihan perus resti-rajapinta, näitä voidaan sitten käyttää mistä vaan ympäristöstä. Ja toki olisi voinut tehdä niin, että olisin täällä servisessä käyttänyt tätä web-HTTP-bindingia ja julkaissut suoraan sen restirajapinnan tänne mobiiliklienttiin ja ottaa yhteyden tänne serviseen, ja sekin olisi kyllä toiminut, mutta sitten taas oikeassa elämässä mieluummin tekisin web-apilla nämä julkiset rajapinnat ja sitten sisäisessä toteutuksessa käyttäisi jotain muita protokolleja, koska se WCF-restituki on vähän epämiellyttävämpi käyttää. Mutta siinä kuitenkin oli se idea, että ihan mistä vain nyt saadaan yhteys tänne serviseen. Täällä aikaisemmilla kalvoilla sitten näkyy nämä muut osat koodia, eli tässä käytiin ihan tämmöistä peruskontraktia, jossa vain lähetetään viesti tai binäri. Ei mitään WCF:stä poikkeavaa tässä kohti. Sitten service päässä oli muutama ero, eli bindingissä käytetty net TCP relay bindingia tai net basic HTTP relay bindingia. Ja siellä olen asettanut, että klientti ei tarvitse mitään autentikointia hän demojen helpottamiseksi. Ja sitten
service vaatii aina tämän avaimen ennen kuin yhteys voidaan avata. Eli ei voida sitä kuitenkaan ilman servicebusta Azure-autentikointia avata, jonka jälkeen ne lisättiin sinne endpointin behavioriin. Ja sitten meillä oli tämä service registry. Eli siitä voisi vielä näyttää tuon. Eli kun meillä nyt pyörii tämä service varmaan vielä siellä. Vai pyöriikö? No, tuossa nyt tuo. Sitten täällä näkyy tämä servicebusin osoite sellaisenaan, ja nyt pitää vain uudelleen päivittää sivu. Niin me nähdään tuolta, että siellä on kuuntelemassa tämä relay demo. Eli se tarkoittaa sitä, että me voidaan dynaamisesti aina haistella sieltä servicen namespacen osoitteesta, että mitä kaikkia kuuntelijoita meillä on siellä aktiivisena, ja sitten tehdään omia dashboardeja tai kuorman tasaussysteemeitä tai mikä vaan nyt hyötyy siitä tiedosta, että tuolla näkyy reaaliajassa, että mitkä kuuntelijat meillä on auki. Ja sitten heijastuu sieltä sen mukaan, kun käynnistää tai sammuttaa palvelua. Management-portaalista me nähdään tuolta Relays-puolelta myös, että siellä on nyt tämä auki yhdellä kuuntelijalla. No, klientissakaan ei nyt ole mitään erityistä mainittavaa, eli käyttää sitten vastaavaa relay bindingia, että saadaan se yhteys avattua. No, tuolla lähinnä vaan sitten referenssinä. Tähän yritettiin kerätä vielä jotain omia skenaarioita, mitä tuli mieleen tästä käyttökohteesta. Eli meillä on näitä hybridiratkaisuja, että pilvestä pitää päästä on-premisesista hakemaan tai tuomaan tietoa, jolloin sitten relay on hyvä keino saada tämmöinen synkroninen välitön yhteys. Meillä voi olla jotain klienttipään sovelluksia, jotka hyötyy siitä, että myös palvelin saa niin tarvittaessa yhteyden, jos halutaan välittää jotain tietoa, eli tämmöiset duplex-yhteydet. Mutta myös pilvessä välillä tarvitaan tämmöisiä WSF-tyylisiä ratkaisuja, joissa voidaan välittömästi saada se vastaus, eli kaikessa ei tarvitse käyttää näitä messagebrokeria tai muita hienoja viestisysteemeitä, joissa on myös näitä rajoitteita, eli messagebrokerissa on se 256 kilotavun viestikokorajoitus, jolloin sitten voi olla helpompi suoraan tällä relayllä välittää isommat tiedot. Sitten on aina tämä ikuisuuskysymys, että mikä on IP tai domain ja portti, mitä voidaan käyttää, mutta sitten tämä service registry auttaa. Ja aina ystävällinen IT-osasto, jonka kanssa saa taistella, että vähän voitteko avata tätä tietoturvaa, että saadaan yhteydet toimimaan, niin sitä ei nyt tarvitse enää niin paljon tehdäkään. Eli yksi etu on se, että on todella helppo muuttaa aikaisemmat WSF-pohjaiset ratkaisut käyttämään tätä relayta ilman, että tarvitsee koko arkkitehtuuria muuttaa uusiksi. Eli muutetaan bindingit ja osoitteet ja vähän sitä autentikointia hiotaan, niin se on sitten käytännössä siinä. Sitten WSF-puolella meillä ei voi olla useampaa kuuntelijaa samalla osoitteella, koska siitä tulee sitten virhe, mutta Relay Load Balancing sitten mahdollistaa 25 kuuntelijaa samalle osoitteelle, eli me voidaan toteuttaa sitten tämmöinen kuorman tasaus, jossa sitten servicebus arpoaa aina, että mihin palveluun yhdistetään. Sitten yksi viimeaikainen taistelun kohde liittyen kaikkeen servicebusiin, myös messagebrokeri on ollut tämä yhteysmoodi, eli siellä on semmoinen automoodi, joka automaattisesti yrittää aika TCPtä, jos se ei onnistu, niin sitten se yrittää HTTPtä. Mutta siinä on se huono puoli, että jos ne TCP-portit ei ole auki, niin ei se osaa muodostaa sitä HTTP-yhteyttäkään, eli miksi se sitten semmoinen ominaisuus siinä edes on. Ja siitä sitten oli yhteydessä Microsoftia, niin sanoi, että se on vielä tiedossa oleva virhe. Piti sitten tehdä oma ratkaisu, että loin sitten omat application domainit, joissa molemmissa testasi erikseen, että kumpi yhteys toimii, ja sitten sen mukaan
sain sen sitten pelaamaan, mutta vähän semmoista workaround tarve oli. Mutta muuta ei sitten tähän aikataulua ajatellut varata, mutta olisiko jotain kysyttävää sitten tästä tekniikasta tai muusta? Vai alkaako jo kaikki olemaan niin nälkäisiä, että ottaa vain nopeasti eroon? No, se oli sitten siinä, mutta jos